Siinäkin vaikka se sama hotelli kuin aamun nukkuu pidempään. Niin. Pitää vaan katsoa vielä, että miten sinne hotellille päätyy. No, mutta se oli niin lyhyt matka. Paljon siinä oli? Ei voi olla. Olikohan se joku yli 10 tai 15 minuuttia autolla? Ai, ei niin. Että se oli joku äärimmäinen lyhyt. Olet taksi. Joo, se ei varmaan niin paljon. Ette. Vaivan näyttää isompi tai riippuen, mitä ne menee siihen. Jätä katsoa, kun näkin aikaa ihmetellä kentällä niitä. Niin ottaa se taksi, jos se on tota... Yli simppelein. Ainakin samalla, että mistä saa kumppani, kun se... Otat sen lentokenttäjuna, joka maksaa teille se euroa. Se on 15 euroa ja sinne niin. Niin. Toki kun meitä on kaksi, niin se ei ole niin iso se ero. Kaksi neljätoista, yhdeksän toista. Se on raisio.